OP on ollut 4 kertaa mukana nyt Sales Morningissa. Joka kerta me on saatu täältä kivoja uusia asiakaskontaktia. Joka kerta täällä on ollut hyviä ajankohtaisia puheenvuoroja. Up to pace with your customers' expectations has never been greater than it is now. Ja me tultiin oikeastaan hakemaan uusia asiakaskontakteja ihan ensisijaisesti. Mä tykkään siitä, että se on nimenomaan suunnattu pk-yritysten toimitusjohtajille. Ihmiset on samankaltaisia, ne tappelee vähän samanlaisten asioiden kanssa jokapäiväisessä duunissa, siellä on hyvä verkottua. Ja jos meillä on myyntiorganisaatio, joka ei kykene tekemään päätöksiä siellä lähellä asiakasta, niin se on ihan selvää, että ne ei pysty siihen nopeeseen kanssakäymiseen, mikä siellä vaaditaan. Konkreettisia työkaluja, paljon omia ideoita ja näinhän aika usein käy tämmöisessä seminaarissa. Omat ideat rupeaa kehittymään sen mukaan, kun kuuntelee esityksiä ja keskustelee eri ihmisten kanssa. Your salespeople think are surefire hits. They're always going to do business with them. The research tells us that that's not quite the case. 91% of them are considering changing suppliers. Ja toisaalta sitten taas, kun me päästään viemään meidän myyjät tällaiseen ympäristöön, niin se antaa heillekin mahdollisuuden puhua just oikeille henkilöille ja oikea-aikaisesti sille. Oli loistava tilaisuus meille. Saatiin uusia kontakteja. Ollaan itse asiassa tehty jo muutama sopimus tämän tilaisuuden pohjalta. Tyytyväisiä ollaan. Profiilin nostona tietyissä asioissa, että ollaan niin kuin maailman meiningeissä mukana. Kyllä näitä suosittelen, että olisi kiva nähdä Suomessakin, että näitä alettaisiin kokeilemaan, koska se on ihan tehtävissä. Tilaisuudesta ja hyvä fiilikki. Ja mä uskon, että jokaiselle, niin asiakkaalle kuin meille kaikille, jää jotain kotiin viettävää ja mietittävää jatkoa.